Tarvikkeet appelsiinikiljuun ovat seuraavat. 10 litran sankko, johon kansi 5 litraa appelsiinituoremehua ja lappo. Ensimmäisenä päivänä pistä 5 kappaletta 1 litran appelsiinituoremehuja pakastimeen tai vaihtoehtoisesti ulos jäätymään, jos on talvi. Appelsiinikilju, appelsiinikilju, voi pojat ja tytöt, että on hyvä ja päähän menee. Appelsiinikilju, appelsiinikilju, voi pojat ja tytöt, että on hyvä ja päähän menee. Päivät 3–5 appelsiinimehut ovat nyt jäätyneet, väliä ei ole sillä. Sulatetaanko mehut nyt? Jäädyttämisen ideana on, että deaktivoidaan mehussa olevat säilöntäaineet, jotka hidastavat käymistä. Mehukalikat laitetaan sankkoon, niiden lisäksi sankkoon lasketaan myös 4 litraa vettä. Kanteen tehdään 1,5 sentin reikä, sitten se kiinnitetään sankkoon. Nyt sankon annetaan olla käymässä tässä kiljulajikkeessa. Käymisen hoitavat erilaiset bakteerit, sokerina toimii appelsiinimehun oma hedelmäsokeri. Appelsiinikilju, appelsiinikilju, voi pojat ja tytöt, että on hyvä ja päähän menee. Appelsiinikilju, appelsiinikilju, voi pojat ja tytöt, että on hyvä ja päähän menee. Päivät 5–10, appelsiinikilju on nyt valmista, otetaan lappo, jolla lapotaan appelsiinikiljupulloihin, varotaan pohjalla olevaan sakkalapotteessa. Appelsiinikilju, appelsiinikilju, voi pojat ja tytöt, että on hyvä ja päähän menee. Appelsiinikilju, appelsiinikilju, voi pojat ja tytöt, että on hyvä ja päähän menee. Appelsiinikilju, appelsiinikilju, voi pojat ja tytöt, että on hyvä ja päähän menee. Appelsiinikilju, appelsiinikilju, voi pojat ja tytöt, että on hyvä ja